Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Leijonien loistokkaasta kullasta huolimatta, täällä taas ollaan sorvin ääressä ja katsotaan, että mitä markkinoilla oikeastaan tapahtuu. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Petri Nygård mietitään, että mitä markkinoilla oikein tapahtuu. Se olikin Jukka. No mutta otetaan vähän backia. Eli minä ja Jukka ollaan taas täällä jälleen kerran kertomassa, että mitä markkinoilla tapahtuu ja miten susta saadaan parempi treidaaja. Mutta kaiken tämän juhlahumun keskelläkin, niin markkinat on ottaneet pienen pompun, niin kuin sä vähän oikeastaan uumoilitkin viime jakson aikana ja vissiin latasit salkun myös täyteen tavaraa. Joo, tämä viimeinen viikko on mennyt vähän niin kuin elokuvissa, että tuli MM-kultaa ja salkun puolellakin mentiin taas tonne ATH-lukemiin, eli niin kuin, ei olisi oikeastaan paremmin voinut tämä viimeinen viikko mennä. Eli missä se SP500 painelee oikein tällä hetkellä? Ja tarkastelussa jälleen kerran viikkograafit. Ja sä oikeastaan viime jaksossa sanoitkin, että sä odotat nyt ihan nousuviikkoa ja saatiinkin tommonen oikein jykevä vihreä kynttilä tuohon viime viikolle. Nyt totta kai taas viikko alussa niin ei tiedetä, että mihin suuntaan ollaan menossa, mutta että ainakin nyt tällainen jälkiviisasteluna, niin sulla osui aika hyvin toi sun ennustus. Joo, tosiaankin viime viikolla oli noin niin kuin tilastot sen puolella, että toi veikkaus osuu oikeaan, että saadaan nousuviikko noin monen laskuviikon jälkeen. Tilastollisesti se olisi ollut todella epätodennäköistä ja poikkeuksellista, jos oltaisiin jatkettu vielä alaspäin. Samaan aikaan osuttiin niin kuin tärkeisiin teknisiin tukitasoihin niin Nasdaqin puolella, kuten myös täällä SP500 puolella toi 8,2% Fibonacci-taso, niin siinä osuttiin käytännössä pisteen tarkkuudella silloin toissa viikolla, ja sieltä se pomppu oikeastaan lähti. Ja sitten Nasdaqissa taas tultiin tuohon 50% Fibonacci-tasolle jo silloin viikkoa aikaisemmin, ja siitä oli puhetta, että vaikka käytiin ihan hetkellisesti päivän sisällä sen alapuolella, niin ei koskaan päätetty sen alapuolella, ja täälläkin niin kuin nätisti iso vihreä kynttilä, viikkokynttilä ja nättiä pomppua saatiin. Eli tosiaan markkina oli tosi ylimyyty, kuten oli puhetta. Sentimentti oli heikko. Kukaan ei uskonut nouseviin kursseihin. Se on niin kuin paras tilanne yleensä sille, että nähdään sitä kurssinousua. Ja tämäkin niin kuin kuvaa sitä, että miten ylimyyty tämä markkina oli. Että jos katsotaan Nasdaqia ja osakkeita, mikä prosentti niistä on 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, niin nähtiin, että tultiin tämmöisiin niin kuin harvinaisiin ylimyytyihin lukeviin. Eli vaan 10% Nasdaqin osakkeista oli 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Ja kuten nähdään historiassa, niin kun saavutetaan tämmöisiä äärimmäisiä ylimyytyjä tilanteita, niin ne on yleensä johtanut aina pomppuihin. Eli niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana nähdään, niin aina nämä on osoittautunut niin kuin äärimmäisen hyviksi ostopaikoiksi, mistä on mennyt oikeastaan uusiin huippuihin. Toki jos mennään pidemmälle historiaa ja katsotaan noita viimeisimpiä aitoja karhumarkkinoita, niin näitä lukemia esiintyy siellä karhumarkkinoissa ja sen jälkeen voidaan vielä jatkaa laskun kanssa. Eli tämäkään nyt ei ole mikään niin kuin varma, että tässä lähdettäisiin uusiin huippuihin välttämättä, mutta ainakin niin kuin väliaikaisia pohjia tämmöiset äärimmäisen ylimyydyt lukemat yleensä tuottaa. Ja jos hypätään takaisin tuonne indeksien puolella ja katsotaan tätä pomppua, niin tuolla SP500 puolella on tultu 10% ja ylöspäin tuolta toissa viikolla tehdystä pohjista. Taas niin kuin viime viikolla puhuttiin, niin saatiin tänne tämmöinen tosi nätin näköinen ostopaineesta kertova kynttilä ja tälle samalle alueelle useita ostopaineesta kertovia kynttilöitä. Ja viime tiistaina kuvailtiin jaksoa, niin sen jälkeen tehtiin lyhtä dippiä tuolla markkinoilla ja se osoittautui kanssa niin kuin tommoseksi ostopaine-tyyppiseksi kynttiläksi, mikä muodostui silloin tiistaina ja itse niin kuin latasin silloin tiistaina odottaen sitä pomppua, niin salkkua aika täyteen ja ihan niin kuin oikeastaan hyvällä tuurillakin ostin viputuotteja tuonne salkkuun tuolta ihan tiistain pohjista. Ja se viputuotteen pääsin tuossa perjantaina aikana sitten myymään tuolta salkusta ensimmäisen osan 294% tuotolla ja toisen osan 365% tuotolla. Eli aivan äärimmäisen hurjat tuotot 3 päivään, kun osu korkealla vivulla tuolta niin kuin viikon pohjista oikeastaan toi trade ja se auttoi kanssa niin kuin salkkuu nätisti ylöspäin kaikkien muiden longien ohella. Ja tosiaankin, jos markkinoilla nähtiin tuommoinen 10% pomppu indekseissä, niin yksityisosakkeissa nämä pomput on vieläkin rajumpia. Jos katsotaan vaikka jotain Teslaa, niin 23% tuolta ton viikon pohjista. Eli Teslahan oikeastaan oli vielä niin kuin viime viikolla markkinaa heikompi siinä mielessä, että Tesla teki uuden pohjan vielä viime viikollakin, mutta sieltäkin 3 päivässä pompattiin 23%. Ja sitten taas nämä teknologiaosakkeet tälleen niin kuin kokonaisuutena,
mistä puhuttiin, että nämä ei enää tehnyt silloin toissa viikollakaan uutta pohjaa, vaan näiden pohja oli silloin 3 viikkoa sitten, niin täällä nähtiin kanssa vahvaa pomppua laajasti näissä niin kuin esimerkiksi tämän ARK Innovation ETF:n teknologiaosakkeissa, korkean P:n osakkeissa. Eli nämäkin on pompannut jo 30% tuolta pari viikkoa sitten tehdyistä pohjista. Ja tässä näkee, että kun ollaan vahvassa karhumarkkinassa, niin näinkin pienennäköinen pomppu on jo 30% ylöspäin tuolla noissa osakkeissa. Eli tosiaankin täällä on niin kuin nyt treidaajan markkinat, eli rajuja liikkeitä niin ylöspäin kuin alaspäin ollaan nähty. Ja tämä on vaan hyvä esimerkki siitä, että miten karhumarkkinoissa voi tehdä tuottoja hyvin molempiin suuntiin tuolla markkinoilla. Eli isoja liikkeitä alaspäin, isoja liikkeitä ylöspäin. Jos me palataan tuonne SP500 viikkograafeille, niin siellähän nyt tuli tämä iso väkevä vihreä kynttilä, niin teknisen analyysin mukaan, jos tämmöinen iso kynttilä, joka ikään kuin syö sitten nämä aikaisemmat tai aiemmin muodostuneet kynttilät koon puolesta, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että trendi olisi kääntymässä, niin voisiko tässä olettaa, että nyt myös olisi jotain samantyyppistä tapahtumassa? Joo, yleensä tosiaankin tämmöiset vahvat, isot viikkokynttilät, niin ne on ollut niin kuin vahvoja tuolla markkinoilla ja yleensä kertoo siitä, että noin vahvan suunnanmuutoksen jälkeen se potentiaali sille, että se suunnanmuutos on jokseenkin pysyvä, niin kasvaa. Jos katsotaan ihan tilastojen valossa sitä, että mitä markkinoilla yleensä tapahtuu sen jälkeen, kun nähdään tämmöisiä isoja yli 6% viikkonousuja, niin nämä on yleensä aika positiivisia ollut nämä tulokset tästä, kun mennään 3 kuusta tai 12 kuukautta eteenpäin, niin kuin nähdään. Niin mediaani nousu 3 kuukauden jälkeen yli 10%, 6 kuukauden jälkeen yli 16% ja vuoden päästä yli 22%. Eli kuten tiedetään, niin yleensä nämä kaikista isoimmat nousupäivät osuu myös tänne niin kuin näiden isoimpien laskupäivien jälkeen ja sen takia onkin niin kuin usein tärkeää olla siellä markkinoilla aina mukana, koska usein missään ne kaikista vahvimmat nousut, jos ei ole mukana silloin, kun markkinat laskee tai jo lisäämässä sitä osakepainoa, kun markkinat laskee noin niin kuin pitkäjänteisemmän sijoittajan näkökulmasta. Että se markkinan ajoittaminen on just sen takia niin vaikea, koska ne isoimmat nousupäivät tapaa seurata niitä isompia laskupäiviä ja silloin kun on pelkoa ilmassa, niin jos ei ole markkinoilla, niin missä samalla myös niitä isoja nousuja usein. Ja se mun oma näkemys on oikeastaan se, että tässä on potentiaali siihen, että tämä oikeasti oli the-pohja ja tästä mennäänkin taas ylöspäin ja ehkä pikkuhiljaa sitten niinku kohti uusia huippuja. Mutta ehkä se niinku perusskenaario on vielä se, että me saataisiin uusi pohja syksyllä, mutta että saataisiin tämmöinen tosi niinku vahva ja pitkäkestoinen useita viikkoja, jopa kuukausia kestävä nousu tässä, kunnes mennään sitten uusiin pohjiin vielä myöhemmin syksyllä ja saadaan ikään kuin vielä se viimeinen pohja tälle karhumarkkinalle, missä se epätoivo kasvaa, kun tässä saadaan taas niin kuin kuukausien ajan niin kuin toivoa siitä, että se pohja jo nähtiin, kurssit taas alkaa elpymään, niin vielä mennään uusiin pohjiin ja taas nämä salkkukuvaajat menee alemmaksi vielä kuin mitä tässä nykyisessä laskussa nähtiin. Ja ihan jos niin kuin, heitetään graafille niin kuin tämmöinen esimerkki siitä, että miltä se voisi näyttää, niin mä hahmottelin tämmöisen kuvan tonne graafille. Eli tosiaankin tässä näkee, että mennään tämmöistä niin kuin zigzag-liikettä pikkuhiljaa ylöspäin tonne aina elokuuhun asti. Ja sitten nähtäisiin vielä tämmöinen yksi vahva laskujakso ja mentä selkeästi uusiin pohjiin ja laskettaisiin justiinsa tonne noin niin kuin 25% tuolta huipuista, mikä on se keskimääräinen karhumarkkinan pituus noin niin kuin laskun näkökulmasta. Ja nyt jos tämä tilanne tosiaan kehittyy seuraavien kuukausien aikana tällä tavalla, niin itse on etsimässä niitä shorttipaikkoja tuossa niin kuin kesällä, jos mennään hitaasti ylöspäin tässä markkinalla. Et jos saataisiin niin kuin ihan valtavan niin kuin vahva ja nopea pomppu tänne niin kuin ylös ja 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, niin en ole etsimässä niitä niin kuin shorttipaikkoja. Mutta jos tämä on semmoinen hidas nousu, joka vaikuttaa siltä, että tässä ei ole niin paljon voimaa takana, vaan tosiaankin mennään vähän hitaammin ylöspäin, eikä koskaan päästä sen laskevan 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, vaan jäädä jonkin sen niin kuin alapuolelle, niin siitä luultavasti saa hyvän shortin tuonne kohti syksyä, koska kausivaihtelun kautta tiedetään, että usein toi niin kuin syyskuu, lokakuu on heikointa aikaa markkinoilla, ja se voisi niin kuin ajallisesti
ajoittua siihen niin kuin pohjaan, mikä tuolla markkinalla ehkä muodostuisi syksyn aikana. Et siinä luultavasti löytyy ne parhaimmat shorttipaikat, jos ei nähdä vahvaa nousua, niin shorttaa tuossa jossain vaiheessa kesää ja mennään uusiin pohjiin, koska nyt periaatteessa voi ensimmäistä kertaa niin kuin todeta tälleen päivägraafin näkökulmasta, että tämä trendi on kääntynyt, että niin kuin nähdään, niin tuo 200 liukuva keskiarvo on kääntynyt alaspäin. Piirsin tähän tämmöisen suoran viivan, joka ikään kuin kuvastaa sitä, että miten se pikkuhiljaa kääntyy tuo 200 liukuva keskiarvo tässä alaspäin. Mutta tosiaankin nyt voi ensimmäistä kertaa niin kuin trendin näkökulmasta sanoa, että ollaan niin kuin käännytty potentiaalisen laskutrendiin. Se on vaan ongelma tässä, että kun osakemarkkinoilla mennään keskimäärin pitkällä aikavälillä aina ylöspäin, niin nämä laskutrendit, ne on joskus pidempiä, joskus lyhyempiä, ja niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana on nähty, että yleensä näin pitkät laskutrendit jo ennemminkin kääntyy takaisin nousutrendiin, ennen kuin voidaan virallisesti sanoa, että se trendi on edes niin kuin pidemmässä aikaikkunassa kääntynyt alaspäin, niin se lasku jo ehtii loppumaan. Mutta tässä olisi niin kuin hyvä potentiaali tämän makrotilanteen takia, että nähtäisiin tämmöinen pikkasen pidempikin laskuperiodi tuolla markkinoilla, ja sen takia uskon, että tämä on semmoinen niin kuin potentiaalinen skenaario, mikä voisi toteutuakin, mutta pitää vaan seuraa tässä seuraavien kuukausien aikana, että mitä toi markkina reagoi. Ja tosiaan tämä toteutuaksi vaatii sen, että jäädään tämmöiseen niin kuin ennemminkin sivuttaisliikkeeseen hetkeksi aikaa tähän, eikä nähdä semmoista niin kuin vahvaa pomppua, mitä niin kuin nyt aina viime vuosina ollaan totuttu näkemään. Ja nyt meillä on ainakin paljon niitä makrotekijöitä, jotka on ikään kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta hidastavia tekijöitä. On myös Fedin rahapolitiikkaa. Nyt kun siirrytään kesäkuuhun, niin alkaa tämä QT, eli keskuspankkien taseita aletaan pikkuhiljaa supistamaan, ja sekin on selkeä vastatuuli niin kuin osakkeiden arvostuskertoimille. No, tämä sun piirros on vähän samantyyppinen kuin mitä mä ehkä ajattelin silloin joku jakso takaperin, kun oltiin noin 4 tonnin hujakoilla, ja mä sanoin, että vielä semmoinen noin 10 pinnan lasku niin kuin indeksitasolla, ja sitten sen jälkeen mä olisin valmis taas hyppää kyytiin, niin tässä on ehkä vähän saman tyylistä, just miten mä olin ajatellut mielessä, että pieniä pomppuja siellä täällä, mutta sitten kevästä hakee vielä vauhtia tuolta. Oliko se niin, että se tuli viikkotasolla vai kuukausitasolla joku isompi liukuva keskiarvo vastaan, josta sitten otettaisiin taas vauhtia ja lähdettäisiin sitten uuteen nousuun? Joo, tämä on tosiaankin niin kuin hahmotelma semmoista niin kuin ideaalitilanteesta, ja niin kuin olisi huikea, jos markkina tarjoilee niin kuin tämän ideaalitilanteen mukaisen niin kuin kurssiliikkeen tuolla. Tämähän voi olla, että nimenomaan lähdetään pikkuhiljaa ylöspäin, eikä koskaan enää katsotakaan taaksepäin. Todetaan, että okei, ollaan tultu nyt 20% ylöspäin, ja pohjat on tuolla, ja olisi ollut kiva ostaa, mutta ei tullut ostaneeksi. Sen takia, kuten viime jaksossa ja viime jaksoissa on ollut puhetta siitä, että nyt alkaa löytymään niitä ostonpaikkoja, etenkin niistä sektoreista, mitä on eniten hakattu, ja ne arvostuskertoimet alkaa näyttämään niin kuin järkeviltä. Niistä osakepainoa on kannattanut jo kasvattaa, ja sitä kannattaa kasvattaa noihin dippeihin, ettei sitten käy niin, että toteekin tuossa niin kuin joiden kuukausien päästä, että ei vitsi, että taas mistä sen pohjat eikä tullut ostaneeksi sieltä. Että toki olisi ideaalia ja huikea juttu, jos tämä toteutuu tällä tavalla ja tultaisiin sinne, niin kuin taitaa olla viikkograafien 200 liukuva, mistä puhuit äsken, niin jos tullaan sinne, niin se olisi luultavasti se ostopaikka sitten tuossa myöhemmin muutaman kuukauden päästä. Mutta seuraamme täällä, että miten tämä hahmotelma toteutuu vai toteutuuko lainkaan. Viime viikolla tarjoltiin pöytään taantumakeissiä, ja nyt tosiaan Jenkeissä, niin siellä on tullut jo ensimmäiset laskevat BKT-luvut kvartaalin osalta. Ja eurooppalaisten standardien mukaan, niin sitten kun on 2 peräkkäistä laskevaa BKT-kvartaalia, niin sitten oltaisiin taantumassa. Jenkeissä on vähän eri systeemit, mutta käytännössä ollaan jo ainakin hyvin lähellä sitä tilannetta. Joo, tosiaankin tämmöinen niin kuin taantumatyyppinen ympäristö näyttäisi vallitsevan tällä hetkellä, ainakin niin kuin rajusti hidastuvaa talouskasvua verrattuna siihen, mitä ollaan nähty tuossa aikaisemmilla kvartaaleilla. Et meillähän Jenkeissä ei olla pitkään aikaan saatu näitä supistuvia kuukausia talouden suhteen, pois lukien nämä koronakvartaalit tästä. Eli sitä edellisen kerran pitää mennä tuonne vuoteen 2014, kun saatiin yksi kvartaali, mikä oli pikkasen miinuksella. Sitä aikaisempi on tuolla vuonna 2011. Ja nyt tosiaankin tämän vuoden ensimmäinen kvartaali miinus 1,5% supistuvaa talouskasvua. Selkeästi nähdään, että tämä hurja pomppu, mikä tuolta koronapohjasta lähtö on talouskasvun suhteen, niin siihen nähden selkeästi talous jarruttaa tällä hetkellä. Ja vaikka nyt kakkoskvartaalille ennustetaankin jonkunlaista kasvua taas, niin selkeästi tämä talouskasvu tällä hetkellä niin kuin hidastuu. Ja se toisaalta niin kuin auttaa myös tähän toiseen ongelmaan, eli inflaatioon. Ja tämä kuva, mitä me aikaisemminkin katsottiin
yhdessä jaksossa, niin osoittaa sen, miten niin kuin, nähdään ekonomistien suhteen sen, että miten tämä inflaatio kehittyy seuraavien kuukausien aikana. Eli kun tuolta koronasta lähtien saatiin sekä kysyntäshokki että tarjontashokki, eli kysyntää lisättiin selkeästi ja monesta tekijästä johtuen tarjonta taas painoi alaspäin, niin ollaan nähty näin korkeita inflaatiolukuja. Ja nyt kun periaatteessa kysyntä tämän talouden hidastumisen kautta lähtee hidastumaan ja tämä tarjontakin lähtee elpymään, kun nämä erilaiset pullonkaut alkaa pikkuhiljaa helpottamaan tuolla taloudessa. Näyttää siltä, että Kiinassakin taas talous palautuu näin niin kuin lockdownien jälkeen normaalimmalle tasolle, niin nähtäisiin selkeästi hidastuvia inflaatiolukuja, ja myös sen takia nyt nämä vertailukaudet tulee olemaan korkeita, eli mikäli energia ja muiden hinnat ei jatka nousuaan tästä eteenpäin, niin sekin toimii ikään kuin hidastavana tekijänä. Nyt tietää, että noi polttoaineet ja monet hyödykkeet on noussut sen 40%, 70% viimeisten vuoden aikana, niin mikäli tämä nousu ei jatku tästä eteenpäin myös, niin se tarkoittaa sitä, että se toimii hidastavana tekijänä tuolla inflaation puolella. Ja kun tämä graafi oli yhden investointipankin, eli UBS:n tekemä ennuste tästä inflaation kehittymistä seuraavien kuukausien aikana, löysi myös tämmöisen laajemman Bloombergin tekemän kyselyn ekonomisteilta ja niistä arvioista, että miten inflaatio tulee kehittymään tässä seuraavan vuoden aikana, niin kuin näkyy, niin se arvio on niin kuin aika nopeasti hidastuva inflaatio tuolla ihan laajemminkin tällä hetkellä, mikä taas toimisi niin kuin tukevana tekijänä sitä kautta, että korkoja ei tarvitse nostaa ehkä ihan niin nopeasti keskuspankkien, kun on pelätty, ja ainakaan niin kuin korot ei jatkaisi niin kuin tästä nykytilanteesta, jos mietitään 2 ja 10 vuoden valtionlainoja, niin ei jatkaisi nousua, mikä periaatteessa olisi osakemarkkinoita tukeva tekijä. Ei nämä nykyiset korkotasothan, missä ollaan tällä hetkellä, eli se Jenkkien 10-vuotinen on siellä 2,75% huitteilla, niin se on historiallisesti aika niin kuin, rahapoliittisesti ja korkomarkkinoiden kannalta niin kuin osakemarkkinoita tukeva tekijä. Että harvoinhan historiassa nuo korot on ollut matalammalla, lukuun ottamatta koronakriisissä nähtyjä ihan niin kuin poikkeuksellisen matalia korkotasoja. Eli periaatteessa niin kuin nämä nykytaso, missä nyt ollaan koroissa, niin on niin kuin osakemarkkinoiden kannalta semmoinen aika niin kuin positiivinenkin asia, kun korot ei tästä lähde nousemaan. Ja jos tosiaan käy niin, että tämä inflaatio alkaa hellittämään, eli tässä vahvasti positiivinen asia näin niin kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta. Ja nyt jo pikkasen nähdään muutoksia tässä viimeisen viikon aikana siitä, että miten markkinat odottaa Fedin nostavan korkojaan, ja ne korkojen nosto-odotukset on pysähtynyt ja lähtenyt jopa pikkulaskuun. Eli nyt niin kuin nähdään, että vuoden päästä se ohjauskorko olisi vähän alle 3%, kun jossain vaiheessa odotettiin jo, että se olisi yli 3% tuossa vuoden päästä se Fedin ohjauskorko. Ja viime viikolla kuultiin myös pikkasen Fedin alueosastojen päälliköiltä tämmöistä viestiä, että nyt jos seuraavissa kokouksissa vielä nostetaan 0,5 prosenttiyksikön verran ohjauskorkoa, niin ehkä sen jälkeen saattaisi ottaa joku pieni paussi niissä koronnostoissa. Ja niin kuin, tämä on niin kuin yksi tekijöistä ehkä, jotka auttoi markkinaa viime viikolla nousemaan sitten. Eli kun korot onkin vähän matalammalla, niin se on positiivinen asia osakkeille. Ja sitten pitkästä aikaa teidän kysymyksiä ja meidän vastauksia. Ja ensimmäisenä tässä kaveri ihmettelee, että päteekö nämä kaikki samat asiat oikeastaan, mitä me täällä puhutaan, niin myös Helsingin pörssiä. Lähtökohtaisesti me yleensä seurataan jenkkejä, koska niillä on aika iso vaikutus myös kaikkiin muihin maailman markkinoihin. Yleensä jenkit ohjailee aika niin kuin yksi yhteen sitä, että miten nuo maailman pörssit menee, niin Helsinki kuin DAXi, mitä tässä kanssa kysytään, että voidaanko sitä analysoida. Historiallisesti näiden korrelaatio on ollut niin kuin selkeämpi kuin mitä tänä vuonna ollaan nähty. Et jos katsotaan vaikka tätä DAXin kurssigraafia, joka oikeastaan on aika identtinen nyt Helsingin pörssin kanssa, niin täällä nähdään, että tämä kurssigraafi on ollut tässä viime kuukausina aika erilainen. Eli tosiaankin tuon Venäjän hyökkäyksen jälkeen, kun jenkit pohjas, niin Euroopan pörssit jatko viikon vielä laskuaan ja teki tämän vuoden pohjan, eli DAXi laski vähän yli 20%, Helsingin pörssi laski 28% sieltä aikaisemmista huipuistaan. Eli tosiaankin vahva lasku nähtiin silloin, ja sen jälkeen tämä liike on ollut paljon miedompaa täällä Euroopan pörsseissä suhteuttuna jenkkeihin, missä tämä viimeisten viikkojen lasku nähtiin selkeästi, että mentiin taas tuon niin kuin maaliskuun pohjan alapuolelle.
Eli nämä on mennyt pikkasen eri suuntaan nyt nämä pörssit, mikä on oikeastaan aika poikkeuksellista. Ja itse seuraan noita jenkkipörssejä paljon tarkemmin, kun teen siellä päiväkauppaa. Oikeastaan näihin voi ottaa kantaa vaan niin kuin yleisen teknisen analyysin näkökulmasta ja sanoa, että näähän on siinä mielessä heikon näköisiä, jos katsoo, että mitä tämä 200 liukuva keskiarvo tekee tällä hetkellä. Eli se on selkeästi laskeva ja hinta menee ennemminkin tämmöisen niin sivuttais-rangeissa tällä hetkellä. Eli tällä hetkellä oikeastaan voisi sanoa, että mun näkemys on aika neutraali näihin. Ja nyt jos tosiaankin nähdään vahvempaa pomppua tuolla Jenkeissä, niin se luultavasti näkyy myös niin kuin tällä graafilla. Ja niin kauan kun pysytään kuitenkin tuon 200 liukuvan keskiarvon alapuolella, niin tämä on ennemmin niin kuin pikkasen sinne niin kuin negatiivisen taittava tämä näkemys kuin se, että oltaisiin palaamassa mihinkään niin kuin nousutrendiin täällä Euroopan puolellakaan. Koska kyllä jos jenkit tämän mun niin kuin base casein mukaan menee vielä uusiin pohjiin tuossa syksyllä, niin ei Euroopan pörssitkään tuskin jaksa mennä silloin uusiin huippuihin ja niin kuin eri suuntaan kuin jenkit. Ja ehkä se syy, minkä takia nämä Euroopan pörssit on ollut nyt jenkkejä vahvempia tässä viimeisten kuukausien aikana, niin perustuu siihen, että jenkeissä ne arvostuskertoimet oli karannut paljon korkeammalle kuin mitä Euroopassa. Eli Euroopassakin periaatteessa niin kuin tämäkin lasku, mikä nyt ollaan nähty, niin on tuonut arvostuskertoimia selkeästi alaspäin, ja ne on jenkkien arvostuskertoimia alapuolella tällä hetkellä. Jenkkienkin arvostuskertoimet tällä niin kuin nykytuloksella näyttää ihan järkeviltä. Eli siinä mielessä Euroopassa ei ikään kuin alun perinkään ollut niin paljon ehkä laskuvaraa kuin jenkeissä, ja sen takia täällä nämä markkinat on pystynyt pikkasen vahvempana kuin tuolla jenkkien puolella. Ja sitten jos otetaan vielä tämä välikommentti käsittely, että mitään kaupallisia videoita ei kannata ottaa tosissaan. Ja sehän on ihan totta, että mä oon täällä Nordnetilla töissä, me tehdään Nordnetille videoita. Säkin olit töissä Nordnetilla, kunnes sä sitten lähdit kokopäiväiseksi treidaajaksi. Me maksetaan Jukalle siitä, että hän tulee näille videoille mukaan. Eli joo, tämä on niinku tavallaan kaupallinen tämä video, mutta kaikki tämä sisältö, mitä me täällä tehdään, niin mehän pyritään tekemään tämä mahdollisimman riippumattomasti ja läpinäkyvästi, jotta se palvelisi myös yleisöä. Totta kai tässä on kaikki taustalla se, että me halutaan myydä Nordnetin tuotteita ja palveluita, ja sehän nyt on ihan päivänselvä. Joo, tosiaankin. Sen takia tuon videon alussa sanotaan, että kaupallinen yhteistyö mun kanssa, koska näin on pakko sanoa, kun raha liikkuu tässä välissä, mutta periaatteessa mä en saa erityistä korvausta siitä, että kuinka paljon Nordnet myy jotain tuotteita tai palveluita, minkä takia periaatteessa mä pyrin antamaan niin hyvää informaatiota näillä videoilla, kun mä pystyn vaan, ja pyrin kuvaamaan sitä, että miten mä itse näen markkinaa tällä hetkellä, miten mä itse toimin markkinoilla ja minkälaisia liikkeitä teen. Ja sitten pyrin mahdollisimman avoimesti ja hyvin kuvaamaan sitä omaa prosessia tuolla markkinoilla, ja toivottavasti mahdollisimman moni saa siitä jotain hyötyä ja oppii treidaajan mindsettiä. Oli sitten itse treidaaja, pikkasen aktiivisempi kaupankävijä tai myös vähän pidempiaikainenkin sijoittaja, niin toivottavasti saa jotain irti näistä meidän videoista. Mä en tiedä, onko me käsitelty näissä videoissa ollenkaan tätä, mutta nyt tämä tuli käyty läpi ja toivottavasti ainakin selkeästi jonkun verran tätä asiaa. Mikäs meillä on seuraavaksi siellä kysymyksenä? Jes, eli viime jakso oli aika positiivisen oloinen ja mietittiin sitä, että se pohja voisi olla lähellä jo näitä maastoja ja voisi olla hyvä ostopaikka. Ja mielestäni oli hauska kommentti tämä, että mistä pullosta tätä hopiumia oikein vedetään täällä, että pystytään tässä tilanteessa näkemään näin härkämäinen skenaario tuolla markkinoilla. Ja paljon tuli aika negatiivisia kommentteja sen suhteen, että ei vielä näe, että kurssilasku olisi riittävää ja että kurssien pitäisi laskea tosi paljon. Nyt täällä sanotaan, että merkittävää laskua on näkynyt vasta pienissä ja pääosin voittoa tekemättömissä teknologiafirmoissa. Että Euroopan pörssissäkin ollaan nähty vasta 10% laskua ja uskoo, että laskua voisi olla vielä paljon tulossa. Ja rahaa on työnnetty markkinoille niin paljon, että arvostustasot on karanneet käsistä pahemmin kuin koskaan aikaisemmin. Ja tässä voi vielä olla kovia aikoja edessä, kun valtiot on niin velkaantuneita, taantumaan tulossa, inflaatio on korkealla ja näin edespäin. No, katsotaan pikkasen laitetaan asioita perspektiiviin ja näitä arvostustasoja, joita sanottiin, että ne on äärimmäisen korkeat tällä hetkellä. Ja me ollaan katsottu niitä eteenpäin katsovien tulosennusteiden mukaisia arvostuskertoimia viime jaksoissa. Katsotaan nyt taaksepäin katsovia tuloksia, siis toteutuneita tuloksia ja niiden arvostuskertoimia. Eli niin kuin nähdään, niin tämä nyt nähty kurssilasku niin on tuonut nämä arvostuskertoimet jo historiallisestikin aika matalalle tasolle. Eli ollaan selkeästi 5 vuoden keskiarvoisten arvostuskertoimien alapuolella sekä 10 vuoden keskiarvoisten arvostuskertoimien alapuolella tällä hetkellä toteutuneiden tuloksien perusteella.
Eli tosiaankin arvostuskertoimet on tullut vahvasti alaspäin ja niin kuin historiallisestikin nämä alkaa näyttämään jo edullisilta niin kuin näillä tulostasoilla. Eli nyt ainut kysymys on tietysti se, että onko tämä tämänhetkinen niin kuin tulostaso kestävä. Jos katsoo niin kuin analyytikoiden ennusteita, niin enemmänkin ennustetaan niin kuin nousevia ja kasvavia tuloksia tästä eteenpäin edelleenkin huomioiden kaikki nämä makrotekijät. Eli periaatteessa vaikka näihin niin kuin nykyisiin tulosennusteisiin ei edes päästäisi ja ennemminkin jäätäisiin niin kuin tähän nykytulokseen, eli se olisi periaatteessa ikään kuin se pettymys, niin siltikin nämä arvostuskertoimet vaikuttaa tällä hetkellä olevan niin kuin jo historiallisesti ihan tuolla niin kuin normaalilla tasolla. Et toki ollaan niin kuin jossain kriiseissä nähty matalampiakin arvostuskertoimia, mutta se on taas asia erikseen, että ne arvostuskertoimet voi painua kriiseissä matalammalle kuin nykytasolla, mutta niin kuin pitkän aikavälin keskiarvojen alapuolella ollaan jo tällä nykyisellä toteutuneella tuloksella. Et nyt jos uskoo siihen, että tulee raju taantuma tai joku pidempi, syvempi lama, niin toki silloin niin arvostuskertoimet on liian korkeilla, koska tulokset tulee laskemaan, mutta se on niin kuin ehkä näkemys, mitä kovinkaan moni ei jaa, että varmasti niin kuin talous tällä hetkellä hidastuu selkeästi ja joudutaan ehkä tämmöiseen niin kuin minitaantumaan, mutta ei ole mitään viitteitä siitä, että tulisi tämä niin kuin pitkäkestoisempi taantuma, ja niin kuin, joka johtaisi ehkä niin kuin enemmän tämmöiseen niin kuin finanssikriisityyppiseen tilanteeseen ja valtioiden velkakriisityyppiseen tilanteeseen. Silloin jo varmaan niin kuin osakemarkkinat voi mennä pidemmänkin aikaa alaspäin. Mutta ainakaan toistaiseksi semmoista ei ole mitään viitteitä. Ja ehkä tärkein tekijä siihen, että minkä takia ennemminkin nyt ollaan tämmöisessä niin kuin, minitaantumassa, eikä oltaisi menossa mitenkään niin kuin syvään taantumaan tai lamaan, on se, että työllisyystilanne on niin hyvä tällä hetkellä. Ja se, mistä ollaan puhuttu näissä jaksoissa, on se avoimien työpaikkojen määrä suhteessa työttömiin, mikä ei ollut koskaan näin hyvällä tasolla. Eli avoimia työpaikkoja selkeästi enemmän kuin työttömiä tällä hetkellä, mikä tarkoittaa sitä, että vaikka nyt jotkut firmat onkin ilmoittanut jo siitä, että ne tulee irtisanomaan ihmisiä, niin niitä avoimia työpaikkoja on poikkeuksellisen paljon edelleenkin avoimena ja vapaana. Eli periaatteessa koskaan ei olla menty niin kuin tämmöiseen potentiaalisen taantumaan näin hyvästä tilanteesta avoimien työpaikkojen suhteen. Eli yleensä kun se taantuma on vähän semmoinen noidankehä, joka ruokkii itseään, että firmat alkaa irtisanomaan ihmisiä, joka johtaa siihen, että alihankkeet alkaa irtisanomaan ihmisiä ja tulee semmoinen niin kuin noidankehä, että firmat laajasti supistaa toimintaa, talous supistuu, niin nyt ollaan niin hyvässä tilanteessa niin kuin avoimien työpaikkojen suhteen, että tämmöistä niin kuin normaalia taantumakierrettä ei pääse ainakaan niin helposti syntymään, jos tästä ei tule niin kuin tosi pitkäkestoinen niin kuin talouden hidastuminen, joka sitten alkaisi ruokkimaan kehitystä, että firmat toisensa jälkeen alkaa irtisanomaan työntekijöitä. Niin se on ainakin semmoinen niin kuin selkeä toivonpilkahdus tässä nykyhetkessä, joka niin kuin puhuu sen puolesta, että ollaan enemmänkin tämmöisessä niin kuin hetkellisessä talouden hidastumisessa, minitaantumassa kuin missään niin kuin sitä pahemmassa tilanteessa. Ja mitä tulee siihen, että pelkästään voittoa tekemättömät teknologiafirmat on laskeneet, niin sekään ei oikeastaan pidä paikkaansa, että tässä on Jenkkien suurimpia firmoja, joista moni on laskenut lähemmäksi 50%, ja nämä on kaikista isointa tulosta Jenkeissä tekeviä firmoja käytännössä, eli nämä vastaa noin 20% kaikkien SP500-yhtiöiden, kaikista suurimpien yhtiöiden tuloskertymästä. Ihan kaikkien firmojen kurssit on niin kuin tullut alaspäin lukuun ottamatta jotain energiasektoria ja hyödykesektoria, jotka on ollut edelleenkin ihan vahvassa nousussa tuolla. Eli tätäkin kautta nuo arvostuskertoimet on palautunut selkeästi niin kuin terveemmille tasoilleen. Ja niin kuin viime jaksossa puhuttiinkin, niin vaikka tulisi taantuma, niin se ei tarkoita sitä, että pörssikurssien pitäisi romahtaa välttämättä semmoista mitään niin kuin 50%. Että se on lähinnä vaan näissä niin kuin täysin extreme caseissä. Joo, tosiaankin viime viikollakin katsottiin dataa, mutta tässä on vielä toinen graafi siitä. Eli tässä on kaikki korjausliikkeet ja sitten suuremmat laskut, eli kaikki yli 10% laskut SP500 aina toisen maailmansodan jälkeen. Eli niin kuin tästä graafista nähdään, niin nämä viimeiset 2 taantumaa, mitä ollaan nähty, tai suurimmat kurssilaskut, mitkä on ehkä niin kuin ihmisten mielessä, eli finanssikriisi sekä IT-kuplan puhkeaminen, on suurimmat laskumarkkinat, mitä ollaan nähty toisen maailmansodan jälkeen. Ja nyt jos helposti yhdistää sen, että taantuma tarkoittaa sitä, että kurssien täytyy laskea 50%, niin näin ei historiallisesti ole ollut. Eli se taantumiin liittyvä kurssilasku on historiallisesti ja mediaanina ollut 24%, ja keskimäärin 27%. Ja SP500 laski nyt huipusta sen vähän yli 20%,
Nasdaq laski yli 30%. Eli siinä mielessä markkina ikään kuin on hinnoitellut jo tuommoisen taantumatyyppisen kurssilaskun keskimäärin tuolla markkinoilla, koska sitten taas tämmöinen niin kuin mediaani kurssilasku, missä ei mennä edes taantumaan, niin on 12,5%. Ja siinä mielessä paljon tuonne markkinoille on hinnoiteltu. Ehkä voidaan argumentoida myös, että nuo arvostustasot oli hirveän korkealla jo entuudestaan ja sen takia niin kuin suurempikin kurssilasku olisi oikeutettu, mutta toisaalta niin kuin voidaan argumentoida myös, että tämä nykyinen korkotaso on edelleenkin osakemarkkinoita tukeva. Jos mietitään sitä, että mikä se on se reaalituotto tuolta korkomarkkinoilta, niin sitä ei ole. Eli sielläkin hävii edelleen rahaa, eli siinä mielessä semmoinen vähän normaalia korkeampi arvostustaso tuonne osakemarkkinoille on ehkä edelleenkin perusteltua. Ja nyt kun nuo arvostuskertoimet on jo tosiaankin niin kuin nykytuloksella tullut historiallisestikin jo keskiarvojen alapuolelle, jotenkin vaikuttaa siltä, että hirveästi laskuvaraa tuolla markkinoilla ei olisi, jos tosiaankin tulokset ei tule tässä seuraavien vuosien aikana romahtamaan. Joten aika voi tulla pitkäksi semmoiselle, joka odottaa tämmöisiä 50% kurssilaskuja, koska niitä ei välttämättä tule seuraavaan 20 vuoteen, mikä on ehkä se sopiva sijoitushorisontti, milloin niitä hyviä ostoja olisi tarkoitus tehdä tässä, että kannattaa hyödyntää nyt nämäkin tilanteet, mitä markkina tarjoilee. Että niin kuin viimeksikin katsottiin, niin se keskimääräinen osake Nasdaq tai Russell 2000 indekseissä on laskenut jo se 50% sieltä edestä huipustaan. Eli niitä hyviä ostopaikkoja löytyy etenkin sieltä yhtiötasolta tällä hetkellä, vaikka sieltä löytyy ehkä niin kuin paljon yhtiöitä, jotka ei koskaan tule tekemään voittoa, niin hyvällä yhtiövalinnan varmasti niin kuin nykyarvostustasoilta löytyy hyviä ostopaikkoja. Sitten jos paljon selailee vaikka jotain Twitteriä ja niin kuin näkee tämmöisiä graafeja siellä, mitä joku on vedellyt, että 2008 tämä näytti pikkasen samalta silloin, kun toi lasku alkoi, että tästähän tullaan 70% alaspäin selkeästi, kun ollaan vedetty tämmöiset niin kuin viivat tänne, että näin se lasku tapahtui silloin 2008, eli tämä voi näyttää pelottavalta, mutta ainakin itse sanoisin, että hyvin epätodennäköistä, että mitään tämmöistä tulee tapahtumaan ilman, että tosiaankin tämä valtioiden velkakriisit ja muut ei niin kuin täysin eskaloidu käsistä tässä niin kuin seuraavien vuosien aikana. Vaikka sä oot ollutkin nyt aika härkämäinen viimeiset muutamat viikot tässä näin, niin varmaan meillä on molemmilla sinne salainen toive, että tultaisiin vielä vähän alaspäin, niin sitten saataisiin ladattua lempifirmoa vielä salkut täyteen. Joo, tosiaankin, niin kuin tuossa aikaisemmin käytiin, se mun niin kuin toiveskenaario, että syksyllä tultaisiin vielä pikkasen alemmas, niin katsotaan, miten siinä käy. Hyvä, mutta kiitoksia tästä kommenteista ja palautteesta ja näistä niin kuin keskustelun avaajista. Pistäkää jatkossakin lisää, haastakaa, antakaa vasta-argumentteja näihin Jukan löpinöihin, niin käydään näitä sitten näissä jaksoissa aina aika ajoin läpi. Mutta sitten loppuu vielä niin meidän salkut. No niin, ja tässä olisi nyt sitten Jukan salkku, ja tässä on vähän samanlaista loppukirjaa nähtävissä, mitä oli kanadalaisilta tuossa sunnuntaisessa matsissa, mutta mitäs heille sitten kävikään, että onko tämä samantyyppinen ratkaisu sun salkulla tulossa vai miten sä ajattelit jatkaa tästä eteenpäin? Joo, mä mieluummin on enemmän vähän niin kuin Suomi tuossa kisojen lopussa, eli Suomihan kaikissa noissa jatkopeleissä oli tappiolla, tuli se tappioasemasta voittoon, joten ennemminkin näkisin tämän salkun niin kuin Suomen maajoukkoina, eli tämä vuosi on ollut pikkasen vaikea. Ollaan käyty monta kertaa tuossa nolla alapuolella. Nyt ollaan taas tuolla käytännössä ATH-lukemissa salkussa. Eli tämän vuoden tuotto lähentelee 7%. Yhden vuoden aikana tullut 34% salkkuun tuottoa ja 3 vuoden aikana peräti 260%. Eli hyvältä näyttää tällä hetkellä. Ja nyt niin kuin noissa aikaisemmissa pompuissa en ole lähtenyt keventämään noihin pomppuihin suoraan, ne on ollut aika nopeita ne pomput, nyt saatiin kuitenkin tämmöinen useamman päivän pomppu, niin riskienhallinnan takia lähdin nyt keventämään tähän pomppuun. Vähän pelätään sitä, että lähdetäänkö tästä taas alaspäin, mutta parempi aina lukita noita voittoja, kun jäädä sitten voivottelemaan, jos markkina tästä kääntyisikin taas alaspäin. Eli lähinnä taas niin kuin suurin osa riveistä on kevennetty tuolta salkusta ja odotetaan taas niitä seuraavia pelipaikkoja. Että niin kuin tässä näkee, niin tuo salkku pomppasi on 12% suurin piirtein kuin vain 3 päivässä. Ja salkussa ei kuitenkaan hirveästi niin kuin rivejä kuitenkaan ollut. Siellä oli se yksi viputuote, mutta sekin oli ihan vähän yli prosentin painolla koko salkun niin kuin pääomasta. Mutta kun liikkeet oli niin hurjia tuolla markkinalla, niin ne kyllä nosti tuottoprosenttia aika nätisti niin kuin tämänkin vuoden osalta. Ja ollaan tosiaankin niin hyvissä tuottoprosenteissa, tuotellaan tässä rauhassa sitten seuraavaa pelipaikkaa, koska tosiaankin vaan niin kuin muutamien päivien hyvillä tradeilla tuolla salkussa, niin saa helposti koko sen niin kuin vuoden
odotetun tuoton tehty tuolla, että ennemminkin taas on hetken aikaa sivussa katsomassa ja oottelee, kun että on koko ajan niin kuin se markkinariski tuolla salkussa, koska tämä on ollut niin volatiili toi markkina ja voi nopeastikin heitellä sen puoleen sun toiseen. No sun on nyt helppo hengähtää, kun sä oot päässyt jo aika lailla tuohon vuosituottoon kiinni taas ja sitten kumminkin niin aika lailla kaulaa taas kasvattanut tuohon SP500-indeksiin. Joo, tosiaankin tuossa on tuommoinen melkein 20% kaula tonne markkinan suhteen, eli siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen tuohon niin tämän vuoden jo saavutettuun tuottoon. Ja ehkä tärkein opetus tässä on nimenomaan se, että vaikka markkinaympäristö on haastava ja vaikea, niin tärkeintä on se, että ei häviä rahaa, eli niin kuin se riskienhallinta on niin kuin tärkeimmässä osassa. Ja sitten kun on näkemystä, ja niin kuin viime viikolla puhuttiin, niin on niin kuin tilastolliset todennäköisyydet on sun puolella, niin panosta silloin, koska silloin saa niitä parhaan tuottoriskisuhteen treidejä tehtyä, ja tällä kertaa se onnistui tosi nätisti. Jos hypätään sun tänne salkkuun, niin tämä sun defensiivinen salkku on ollut defensiivinen myös tuonne ylämäkeen katsottuna. Joo, tämä meikämaansikan salkku, niin tämä on kans kasvattanut eroa tuohon SP500-indeksiin, niin kuin sullakin, mulla vaan vähän väärään suuntaan. Mä en ole mitään muuta kummempaa tehnyt siellä, paitsi tänään, kun mä jotenkin vähän innostuin tästä pienestä noususta, ja markkina tuntui vähän jarruttavasta vauhtia, niin mä heitin semmoisen pikkusen tuki-shortin kehiin, eli jos me nyt saataisiin sitten taas tämän mun pienen shorttibetsin voimin, pikkunen pomppu markkinoilla, jatkettaisiin taas sitten uusiin huippuihin. Toki kyllä tässä on totta kai sekin oma lehmä ojassa, että mä edelleen uskon siihen, että vieläkään niitä niin kuin viimeisiä pohjia ei olla nähty, minkä vuoksi nyt sitten tuli laitettua myös shorttia kehiin. Eli niin kuin viime jaksossa puhuttiin sitä kontraajasta, niin nyt saatit tämän shortin kontratakseksi sun omaa salkkua. Voi olla, että jopa pari leijeriä siihen vielä lisää, mutta kutakuinkin just näin. Ja niin kuin viime viikolla sanoin, niin mä oon nyt vähän niin kuin sen Titanicin kapteenin niin kuin roolissa tässä näin. Toivon mukaan mä pääsisin siitä roolista irti ja pääsisin johonkin tämmöiseen niin kuin sankarirooliin ja sitten pidettäisikin ihan hirveällä kyydillä tuosta indeksistä ohi. Ja toivon mukaan plussalle vielä tämän vuoden puolella. Totta kai tässä on vielä pitkä kesä edessä, syksyäkin jäljellä, mitä vaan voi tapahtua. Mutta meillä ei varmaan tällä viikolla sen enempää sanottavaa ole, joten vanhat tutut jutut taas. Pistä peukkua tälle videolle, jos tämä oli hyvä. Pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja muista kommentoida ja pistää palautetta myös jatkossa, niin saadaan hyviä keskustelun aiheita tänne. Ja Petri Nykort tuli taas studioon, niin me jatketaan ensi viikolla ihan normaali tapa. Morjes! Hyviä treidejä!